Yllätys, yllätys. Meillä on täällä Petterin kanssa pieni poliittinen, miksikä sitä nyt sanoiskaan. Are you listening? Damn. Vähän mietellään ja katsotaan, mikä tilanne on Ukrainan Venäjän sodassa, ei erikoisoperaatiossa. Ja tervetuloa Petterin kanavalle. Kiitos, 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 kiitos. En koe, että olen mitenkään poliittisesti oikea henkilö ehkä kommentoimaan kaikkia näitä juttuja, missä on vieraana, mutta hei, ollaan nyt tässä ja ihmettä. Ehkä olet kuullut sitä venäläisestä maihin nousualuksesta tai melkein 120-metrisestä tuolla Krimin satamassa Venäjän puolella. Tai niin sanottu Venäjän puolella, sehän on Ukrainaa, mutta Venäjä on sen valloittanut. Ja venäläiset sanoo, että yksi kuollut ja yksi loukkaantunut. Siellä on 33 kateissa, ainakin yksi kuollut muutenkin. Eli nämä kateissa olevat on niin kuin totaalisesti menetetty. Sen lisäksi on se laiva upposi kokonaan. Venäjän media ja Soiku sanoo, että siinä tuli pieniä vaurioita. Se on totaalisesti räjähtänyt ja mennyt alas siellä satamassa. Se on kova. Ei muuten olisi niin kova menetys. Sehän on hienoa, kun se on maihinnousualus ja sitä ei voi enää käyttää eikä korjata. Niin se hienous on siinä, että siellä on ollut iranilaisia droneja liuta ja sen takia se on räjähtänyt. Se on komea tulipallo. Mä koitan kaivaa tähän sen, minkä näköinen aivan upea etukäteis uuden vuoden ilotulitus siellä tuli. Ja toivottavasti, toivon todella paljon, että näitä tulisi lisää ja se saataisiin se silta, Kertsinsalmen silta romahdetettua ja ne rautatiet ja tiet sinne Krimille niin katkaistuu kokonaan. Kyllä. Mutta sitten hei, semmoinen Medvedevin ennustukset. Hän teki 10 ennustusta tälle vuodelle ja mä laitan tähän listan niistä, mitä ne oli, mutta noin lyhyesti, niin hän ennusti, että Unkari ja Puola vallottaa osan Ukrainasta ja sitten EU hajoaa siitä syystä, että Britannia liittyy takaisin EU:hun ja sitten oli muitakin tämmöisiä hulluja systeemejä ja sitten siinä oli varmaan Venäjän voittamisista ja näistä tämmöisistä, mutta nämä on kyllä niin naurettavia juttuja, että ei voi kuin ihmetellä. Sitten hei, semmoinen, kuuliko sä, kun toi oli toi toisin ajatteli täällä vankilassa, niin oli kateessa parikymmentä päivää. Kuuliko sä siitä? En. Joo, siis se katosi tämä, mihin nyt mulle katosi nimi tässä näin, tämä joka on vankina 35 vuotta tai Navalny. Navalny, joo. Niin hän oli 20 päivää pois ja pelättiin jo pahinta, mutta nyt hän ilmoitti, hänet on kuljetettu Siperiaan ja hän voi olosuhteisiin nähdä hyvin, mutta että jotenkin häntä on niin kuin retutettu sinne ja muuta tämmöistä näin. Että, mutta Miten toi niin kuin homma, että joutuuko hän oikeasti istumaan sen koko hänen tuomionsa? En usko, koska Putin kuolee sitä. Putin tapetaan ennen sitä. Toivottavasti joku oikeasti pistää sen päiviltä ja sen jälkeen huomataan jotain. Niin, ja sitten tähän muuten liittyy tietysti presidentinvaalit Venäjällä, milloin ne on maaliskuussa vai milloin ne on, niin vaalien tuloshan on selvillä. Kysymys vaan kuuluu, että ketä uskaltaa edes lähteä haastaa Putiniin? Ei ne saa haastaa, siellä on yksi Niin, siellä eli on haastaa. mitkä vaalit ne sitten on, jos se ei Ei. voi haastaa? Ei, joo, näin on juuri se. Siellä on epädemokratia, siellä ei voi haastaa Putinia. Kukaan ei voi olla nuorempi kuin Putin, tai ainakaan selkeästi nuorempi, koska muuten Putinin arvovalta järkkyy siitä. Niin tämähän on ihan käsittämätön. Toi Paskov Peskovhan kertoi siitä, että vahingossa syyskuussa, että Putin voittaa vaalit 80% äänisaalilla. Ne muuthan on vaan pelkästään siellä niin kuin näön vuoksi, että eihän niitä ole tarkoituskaan. Ja ne pitää olla Putinin porukan valkkaamia, ne vastaehdokkaat. Joo. Tämmöistä. Tämmöistä tällä kertaa, joo. Ei mitään muuta kuin, niin ja sitten hei vielä lyhyesti, mä pistän tähän pienen linkin tai kuvan siitä, mitä Valko-Venäjän Suomen suurlähettiläs on sanonut. Hän hyväksyy sodan. Hän puhuu erityisoperaatiosta
erikoisoperaatiosta ja kaikkea muuta tämmöistä. Hän yrittää perustella sitä suomalaisille kauheasti, että miksi tämä erityisoperaatio on tärkeä ja puhuu täydellistä potaskaa, yrittää diplomaattisesti keskustella. Todennäköisesti ei päässyt presidentin linnaan, niin kuin Venäjän lähettiläskään ei päässyt, eikä Pohjois-Korean lähettiläs, jos semmoista edes onkaan olemassa. Mutta hei, Joo. poliittinen pläjäys tällä kertaa, palataan asioihin ja kiitoksia ja katselemisiin. Katselemisiin. The Ukrainian military claims it destroyed a Russian Navy landing ship in Crimea in an overnight strike Tuesday. CNN has not been able to independently verify that it was destroyed. President Vladimir Zelensky praised his forces for the strike, and the Ukrainian Air Force also hailed it as a significant win. Well, the Russian Defense Ministry doesn't say the ship was destroyed, but does admit it was damaged in the Ukrainian attack. A Russian-appointed official in Crimea says one person was killed and two others injured in that strike. If the ship was indeed destroyed, this would be the third major military hardware loss for Russia in less than a week. You can see from the explosion that it was loaded with ammunition. A lot of those are secondary explosions. I mean, that's quite significant. Russia still has the law of large numbers. They can continue